Iska, sun täytyy, ei puhelinta saa olla. Isi. No, sano. Sille videolle. No. Jurnuttaa se nyt. On se käynnissä se video. No, kyllä se nyt käy. Luulen, että mä uskallan päästää irti täältä. Olisitko käynnissä puhelin? Joo. Hyvä. No en ole. Nyt lähetään. Kohta lähetään silleen, että tuntuu silleen, että Menno on ollut ikinä eessä, en oo ollut ikinä. Aha. Ja tervetuloa kaikille tänne Motogeen kyytiin. Huomiotaan, että alun lähtökiinnitys on hyvin voimakas, joten pitäkää kädet kalvoilla ja katsotaan eteenpäin. Auttaamatta. Onko video käynnissä? Mitä sun puhelitti? Iska sun puhelitti! Sun puhelin voi tippua, Iska! Sun puhelin voi tippua! Huhhuh. Tuliko se videolle? En tiedä. Apua. Huhhuh. Kato, tuliko se? Tuliko se videolle? Kato!